On 8. päivä syyskuuta ja olemme lähteneet aamulla meidän majapaikasta ajelemaan kohti Itävallan rajaa. Ja nyt olemme Hisarburgissa ja tämä on todennäköisesti vielä Saksan puolta, mutta tässä näkyy ensimmäisen kerran Itävallan alpit. Täällä on lämmintä. Ja huikeat näkymät. Täällä Saksassa on paljon peltomaisemia ja kaikki on niin hyvin hoidettu. Täällä on tosi siistiä ja kauniita maisemia. Ja tällä alueella, millä on nyt ajettu muutama 100 kilometriä, niin on hyvin vaihtelevaa tämä maasto.